Terve, terve. Turri Tofu toivottaa kaikille hyvää päättäjäistä ja onneksi olkoon. No, ja hyvää kesää kans teille. Olette valmistuneet? Joo. No, sitähän pitää tietenkin juhlia, totta kai. Mutta maltillisesti ja kyllähän te tiedätte. No, näin on, näin on. Elikkä onneksi olkoon. Congratulations! Jee! Juu. Elikkä eipä minä tässä ole ihmeempiä sanomaan, että olette valmistuneet, että sen kunniakin saatte juhlia, mutta muistakaa, juhlikaa maltillisesti ja järkevästi. Ei mitään ylilyöntejä. Kyllä tiedätte, mitä pitää tehdä. Ja ei mulla ole se ihmeempiä. No, elikkä vaan, onneksi olkoon. No. Kesäloman kunniasta ja päättäjäistä ja niin poispäin ja niin poispäin. Minä sanon se enempää. Hellurei, hellät tunteet ja jee! Näh, näh!